Hyvää iltapäivää minun puolestani. Teillä on ilmeisesti ollut ihan mielenkiintoinen aamupäivä tässä aiheen ympärillä ja jatketaan nyt sitten tästä päivystyspoliklinikan näkökulmasta. Mä oon tosissaan Marianne Helstein ja toimin tällä hetkellä opettajana tuolla Stadin aikuisopistossa. Opetan lähihoitajille mielenterveys- ja päihdetyötä ja sitä ennen on ollut töissä tuolla selviämishoitoasemalla Helsingissä osastonhoitajana. Ja sitten olin päihdetyöntekijänä ja sitten projektipäällikkönä tämän projektin loppuvaiheessa tällaisessa Terve Helsinki-hankkeessa vuosina 2009-2011, jossa vietiin nimenomaan tätä audittia tuonne päivystykseen. Ja sitä aikaisemmin sitten on ollut tuolla psykiatrian puolella töissä. Tämmöinen on mun taustani lyhykäisyydessään. Mutta jos me ajatellaan tätä alkoholin käytön puheeksiottoa tuolla päivystyksessä, niin tämä otsikon asetelma, tämä, että se on perusteltua, niin kyllä se on, koska päivystyksessä tavataan niin moninaisia ihmisiä moninaisten ongelmien ja elämäntilanteiden kanssa. Ja päivystyksessä tavataan myös paljon ihmisiä, joille alkoholin käyttö aiheuttaa jollakin tavalla sen päivystykseen saapumisen. Mulla on tässä sisältönä pikkasen tuosta puheeksioton vaikuttavuudesta. Ymmärsin, että olette sitä käynyt tuossa aamupäivällä läpi jonkun verran, eli mennään se aika nopeasti. Ja sitten siirrytään tuosta tuohon päivystyksen osuuteen ja sitten vedetään vähän yhteen näitä näkökulmia, mitä tässä on tullut ja keskustelua siihen loppuun. Mutta sen verran tästä vaikuttavuudesta täytyy sanoa, koska kaikki tutkimukset ja käypähoitosuositus osoittaa sen, että puheeksiotto, lyhytneuvonta ja motivoiva työote on niitä, jotka vaikuttavat siihen, että ihmiset tekee muutoksen siinä alkoholin käytössänsä. Ja jos me ajatellaan ylipäänsä niin kuin näitä asiakkaita, jotka päätyy sinne päivystykseen, niin siellä se alkoholi näyttäytyy tapaturmina, se näyttäytyy erinäköisinä sairauksina, erinäköisinä tämmöisenä rinnakkaisvaikutuksina, vaikkei se varsinaisesti ehkä olisikaan se päivystyksen hakeutumisen syy. Ja se on hirveän tärkeää, että me havaitaan ja tunnistetaan nämä ajoissa. Tässä on tämmöinen THL:n tästä päihdelaskennasta niin tämmöinen Helsingin osuus ja koko maan osuus, mitkä on ollut näitä palveluihin hakeutumisen syitä siinä päihdelaskentapäivänä. Ja jos katsotaan tuossa, niin päihdeongelma on ollut aika iso syy. Sitten on myös tuo sosiaaliset syyt, eli siihen saattaa liittyä myös se päihdeongelma. Ei välttämättä, mutta se on mahdollista. Ja jos ajatellaan sitä, että minkä näköisiä erilaisia terveysongelmia alkoholi tuottaa, niin tapaturmat ja tällaiset on jo tässä jo mainittu, mutta sen lisäksi tulee ahdistuneisuutta, itsemurha-ajatuksia, erinäköisiä muita psyykkisiä ongelmia, kaiken näköistä unen häiriötä, sydämen tykytyksiä, flimmereitä. Lista on hirveän pitkä, että sitä voisi aika kauan luetella. Ja nämä on osittain sellaisia, jotka myös saa sen ihmisen sitten hakeutumaan sinne päivystykseen. Eli jos mä ajattelen esimerkiksi tämä omaa työaikaa, niin siellä päivystyksen päihdetyöntekijänä, niin aika paljon oli sunnuntai-iltasi, maanantai-aamusi näitä ihmisiä, jotka tuli nimenomaan flimmereiden kanssa sinne. Ja taustalta löytyi sitten runsasta alkoholin käyttöä viikonloppuna. Hyvin tavallinen tilanne siellä päivystyspolilla. Sitten jos me ajatellaan ylipäänsä sitä, että millä tavalla me kohdataan ja hoidetaan näitä ihmisiä siellä päivystyksessä, niin näissä erilaisissa tutkimuksissa on selkeästi havaittu se, että ihminen on päihtynyt, kun hän tulee sinne
vastaanotolle, niin vaikuttaa sekä siihen kohteluun, millä tavalla se ihminen otetaan vastaan, että sitten siihen, että miten hän pääsee hoitoon ja jatkohoitoon. Ja tietysti silloin, jos se vaikuttaa negatiivisesti, niin se on aika huolestuttavaa. Ja tämä on sellainen aihe, jota on tässä viime aikoina aika paljon tutkittu, että on muutamia väitöskirjoja ilmaantunut tästä. Leena Alho on väitellyt justiinsa tässä vuoden alusta, ja Minna-Maria Behm väitteli muutama vuosi sitten, ja opinnäytetöitä on tehty erinäköisissä ammattikorkeakouluissa aika paljon, että kun niitä selaa tuolta. Plus sitten tietysti on erinäköistä muuta julkaisua, että sillä tavalla niin kuin vaikuttavuutta tähän puuttumiseen ja puheeksottoon kyllä löytyy. Ihan tutkimustietoja sillä tavalla niin kuin näyttöön perustuvaa työtä se puheeksi ottaminen. No, tässä on Leena Alhon tästä väitöskirjasta tällainen osuus, missä on kysytty sitä, että millä tavalla ihmiset suhtautuu siihen, kun otetaan tämä alkoholin käyttö puheeksi siellä päivystyksessä. Ja tässä on vertailtu tätä Millerin tekemään tutkimukseen. Ja jos katsotaan noita lukuja, niin oikeastaan kaikki on aika sitä mieltä, että sitä voi kysyä. Ja erityisesti, jos on kyse siitä, että tämä alkoholin käyttö vaikuttaa jollain tavalla ihmisen omaan terveyteen, niin sitä kysymystä pidettiin erittäin suotavana. Ja se on sillä tavalla sellainen asia, mikä on tietysti hyvä muistaa siinä, että kohdassa, kun kohdataan potilas, että vaikka ei niin kuin ehkä olisi merkkejä tai muuta tällaisia siitä alkoholin käytöstä, niin se kysyminen on silti tärkeää. Mä kysyn opiskelijoilta aina, kun opetan, että miten he niin kuin itse suhtautuu siihen, että he ottaisivat tämän alkoholin käytön puheeksi, niin kyllä semmoinen puolet ainakin, joskus vähän reilukin, niin on sitä mieltä, että se on hirvittävän hankala asia ottaa puheeksi ja kysyä sitä. No sitten jos me ajatellaan erilaisia asiakasryhmiä, mitä siellä päivystyksessä on. Tässä on aika tällä tavalla karkeasti nyt rajattu nämä ryhmät, mutta varmasti siinä ehkä tulee ajatus selväksi. Eli puhutaan näistä alkoholiriippuvaisista ihmisistä, joilla on, jotka on helposti tunnistettavista, joista me tiedetään jo valmiiksi, oikeastaan ilman kysymistäkin, että heillä on ongelmia alkoholin tai päihteiden kanssa. Ja sitten on tämä toinen ryhmä, jolta löytyy näitä ongelmia, erinäköisiä terveyshaittoja, mutta joita ei voi tunnistaa. Se voi olla kuka tahansa meistä. Ja me ei nähdä sitä ulospäin. Ja se on yksi syy, minkä takia se kysyminen on erittäin perusteltua, että käydään läpi myös sitä keskustelua siitä, että minkä verran sitä alkoholia käytetään. Ja jos me ajatellaan alkoholiriippuvaisia ihmisiä, niin siinä on tietysti monenlaista problematiikkaa. Ongelmat on erittäin moninaisia, on erittäin vaikeita ongelmia, on asumisen kanssa ongelmaa, elämänhallinnan kanssa ongelmaa, taloudellisia ongelmia, kaikkea mahdollista, mitä nyt elämän kirjoon mahtuu tämän päihdeongelman lisäksi. Ja osa heistä on syrjäytyneitä tai ainakin vaarassa syrjäytyä kokonaan näistä yhteiskunnan palveluista. Ja se, mikä on siellä päivystyksessä ehkä sellainen olennainen osa heidän kohdallansa, on se, että heidät tavoittaa siellä. Se voi olla ainut terveydenhuollon paikka, missä he asioivat. Eli siinä kohdassa se puuttuminen, ohjaaminen ja kunnioittava kohtelu on erittäin tärkeää, jotta ihmistä saadaan eteenpäin. Elämänlaadun parantaminen on yksi sellainen, mikä voi sitten saattaa niin kuin olla sellainen, mikä vaikuttaa tähän ihmisen, kun tulee kohdatuksi asiallisesti ja kunnioittavasti, niin se saattaa omalta osaltaan sitä muutosta edistää. Sitten kun puhutaan tästä korkeasta tai kohtalaisesta riskistä. Tämä kohtalainen riski on tietysti niitä, että voidaan joskus satunnaisesti juoda ja juodaan paljon kerralla, mikä on tämä suomalaisten
ongelma, joka aiheuttaa sitten niitä kaatumisia ja flimmereitä ja muuta vastaavaa. Et se ei tarkoita, että ihminen joisi esimerkiksi joka päivä tai joka viikko, mutta että silloin kun juo, niin sitten tapahtuu jotain ikävää. Siinä ehkä sellainen puuttumisen perusta on se, että nämä tilanteet on sellaisia, että ne saattaa hyvinkin helposti siitä mennä vaikeammiksi, ongelmat saattaa lisääntyä. Myöskin alkoholin käyttö, jos nyt ajatellaan ihan riippuvuutta, niin mitä enemmän käyttää ja useammin käyttää, niin sitä tietysti helpommin se riippuvuus siihen alkoholin käyttöön sitten syntyy. Ja jos ihmisellä on semmoinen ura ehkä siinä lähtemässä, että tämä alkoholin käyttö lisääntyy, niin silloin erityisesti se puuttuminen on tärkeää. Mutta mehän ei voida tietää sitä kohtaa, missä se ihminen on, jos ei me kysytä sitä asiaa. Ja tässä myös tämä niinku tämmöinen ehkäisevä työ, ehkäisevä päihdetyö on semmoinen tärkeä ihmisten herättely siinä, että minkä verran tämä alkoholia nyt menee ja onkohan sitä nyt tullut otettua pikkasen liikaa ja mistä on kyse. Sitten mä oon laittanut tähän oikein punaisella tämän hoitohenkilökunnan asenteet. Ja tämä on tietysti sellainen asia, että suurin osa ihmisistä kohtaa ja kohtelee päihdeongelmaisia asiallisesti ja hyvin. Mutta sitten tietysti löytyy myös sitä, että ajatellaan, että se on heidän oma ongelmansa ja oma asiansa ja he vievät tilaa näiltä oikeilta potilailta ja mitä nämä tämmöiset tyypilliset ajatukset välillä sitten on siellä työryhmissä. Saatatte tunnistaa niitä omistanne myöskin. Ja nämä asenteisiin vaikuttaminen, niin sehän on erittäin tärkeää, että silloin niin kun ihmiset ymmärtää sen, että sillä on merkitystä, että asia otetaan puheeksi, niin silloin se myös sitten otetaan puheeksi. No, jos ajatellaan sitä puheeksottoa siellä päivystyksessä sitten, niin tosissaan tuossa Terve Helsinki-hankkeessa silloin vietiin sitä audittia ja sit systemaattisesti pyrittiin siihen, että se audit tehdään päivystykseen tuleville potilaille. Ja aika hyvin siinä päästiinkin eteenpäin, saatiin tämä kirjaamiset ja muut onnistumaan sen hankkeen aikana, eli että ne näkyy siellä, että ihmisille on tehty audit ja että mitkä on ne pisteet, että onko huolta vai eikö ole huolta. Näitä hankkeita on muissakin kunnissa ollut, ettei pelkästään Helsingissä. Lahti tuossa ainakin joku aika sitten uutisoi, että päivystyksessä kysytään kaikilta alkoholin käytöstä ja käsittääkseni myös muissa kaupungeissa on ollut vastaavanlaisia hankkeita, missä se on systemaattisesti ajettu siihen toimintaan mukaan. Ja tämä systemaattisuus on tietysti se, että silloin kun se on tämmöistä jatkuvaa ja normaalia toimintaa siinä päivystyksessä, niin silloin se vakiintuu sellaiseksi toimintamalliksi samalla lailla kuin tämmöinen kliseinen vaikka nyt verenpaineen tai verensokerin mittaaminen, mikä on sellainen asia, mikä tehdään pääsääntöisesti kaikille. Niin samalla tavalla niin sitä alkoholin käytöstä voi kysyä kaikilta. Ja sitten tietysti nämä erinäköiset mittarit, alkometri esimerkiksi on erittäin hyvä tässä, että voi tarkistaa sen lukeman. Ja tietysti ihminen itse myös kertoo omasta alkoholin käytöstänsä, niin se on sellainen, joka sitten voidaan ottaa siinä yhdeksi taustatekijäksi. Ja sen lisäksi, että sitä tehdään systemaattisesti, niin se pitää myös kirjata systemaattisesti, jotta se näkyy siellä tehdyksi, jotta näkyy niin kuinka paljon esimerkiksi näitä alkoholiehtoisia asiointeja on päivystyspoliklinikoilla. Sillä on merkitystä potilaan hoidon kannalta, hoitomenetelmien kannalta, lääkityksen kannalta, hyvin monen eri näkökulman kannalta, että silloin kun arvioidaan sitä potilaan hoitotilannetta ja niitä tarvittavia toimenpiteitä, niin se on hyvin oleellinen osa, että tiedetään, että onko potilas päihtynyt vai ei. Sitten jos ajatellaan vielä sitä puheeksiottoa,
niin se on sellainen asia, missä niin kuin, sen täytyisi olla oikeastaan koko aika esillä siellä, koska päivystyksessä henkilökunta vaihtuu, sinne tulee paljon erinäköisiä asioita. Tämä alkoholihan on vain yksi asia, mikä siellä päivystyksessä on. Siellä on tuhansia ja satoja muita asioita, jotka täytyy huomioida. Eli jos siitä ei puhuta ja ihmisiä ei kouluteta, uusia tulijoita tähän puheeksi ottamiseen, niin pikkuhiljaa se hiipuu, niin kuin mikä tahansa toimintamalli. Että se jalkauttaminen ja se, sen vakauttaminen, sen toimintamallin vakiinnuttaminen, niin ne on sellaisia haasteita. Eli koulutus on yksi sellainen asia, mikä pitäisi olla sellaista myöskin systemaattista tässä kohdassa. Sitten tietysti se, että varmistetaan ne resurssit. Eli pitää olla alkometrejä, pitää olla erinäköistä muuta mahdollisuutta sitten käydä sitä keskustelua. Ja se, että henkilökunta kokee sen asian tärkeäksi. Ja jos me ajatellaan niin kuin sitä tärkeyttä, niin kyllähän se on hyvin kustannustehokasta myöskin, että jos me saadaan ihminen vähentämään tai lopettamaan päihteiden käyttö ja tämmöiset päihdeehtoiset asioinnit vähenee, niin kyllä se on kustannustehokasta toimintaa. Sitten tämä hoitopolkujen sujuvuus ja se, että ihmiset tietää, mihin pitää ohjata, niin se on myöskin sellainen, mikä pitäisi olla selkeänä. Ja tietysti mitä suurempi kaupunki, niin sen enemmän tämmöisiä erinäköisiä vaihtoehtoja on. Mutta tämmöiset perusasiat pitäisi olla, että jos ihminen tulee päivystykseen ja tarvitsee jotain päihteisiin liittyvää hoitoa, niin silloin niin kuin kaikkien pitäisi tietää, että miten tässä tilanteessa toimitaan, mihin ihminen ohjataan, mitä hänen kanssaan tehdään. Ja ehkä tärkeimpänä nostaisin tämän, että luotetaan siihen omaan osaamiseen. Että useasti ihmiset siellä työskennellessään ajattelee, että no en mä osaa kysyä tästä ja en mä osaa ottaa tätä puheeksi. Mutta ihan varmasti kyllä suurin osa osaa. Ja ihan varmasti, jos ei osaa, niin silloin siihen voi hakea koulutusta. Että se sellainen rohkeus sen asian puheeksi ottamiseen on tärkeää. Ja sitten tietysti tämä konsultointi, eli tiedetään, mistä kysytään. Jos omat keinot loppuu, niin löydetään sitten se ihminen, kelle voi soittaa. Se voi olla se päihdesairaanhoitaja, päihdetyöntekijä siellä omassa päivystyksessä, A-klinikalla tai päihdepoliklinikalla tai jossain vastaavassa. Mutta sillä tavalla se myös löytyy selkeästi, että kehen voi ottaa yhteyttä siinä kohdassa, kun haluaa jonkunnäköistä vinkkiä tai neuvoa tai keskustella potilaan tilanteesta. No jos ajatellaan, kun puhutaan aina, että se on vaikuttavaa se puheeksotto, niin mitä se sitten tarkoittaa käytännössä? No tietysti se, että se asiakas tai potilas niin pystyy arvioimaan sitä omaa päihteiden käyttöä sen ammattilaisen kanssa. Se voi miettiä, että joo, että hei, että kun mulla nyt päihteiden käyttö on tällä tasolla, niin mitä se vaikuttaa mun terveyteen, mun mahdollisiin sairauksiin, no vaikka tähän tapaturmaan, miten se toimii lääkkeiden kanssa, mitä mun pitäisi tehdä tämän asian kanssa, juonko mä liikaa, tämän tyyppisiä asioita. Ja silloin kun ne asiat nostetaan puheeksi, puheen tasolle, niin silloin se on myös vaikuttavaa se toiminta. Ihminen alkaa miettimään niitä asioita. Ja tietysti tämä päihteiden käyttötapojen muuttaminen, että sehän voi tapahtua itsenäisesti. Se voi tapahtua tällaisen lyhytneuvonnan, hyvinkin vaikka yksittäisenkin keskustelun pohjalta, jolloin ihminen rupeaa miettimään sitä omaa päihteiden käyttöä ja muuttaa sitä käyttäytymistä. Että ei läheskään kaikki asiakkaat, jotka siellä päivystyksessä on, niin tarvitse välttämättä sitä päihdehoitoa. Et päihdehoito on sitten ehkä enemmän näille alkoholiriippuvaisille tai niille, joille se päihteiden käyttö on jollain tavalla päässyt käsistä irti. Ja
kyllä se on sitä kustannustehokasta toimintaakin, että alkoholiongelma on aika iso kansanterveysongelma, että kyllä siihen aika paljon kustannusta menee. Ja se, mikä on hyvä muistaa, niin on se, että ainakin miten mä oon kokemusasiantuntijoiden tai vertaisten kanssa puhunut, niin kyllä he kaikki sanoo pääsääntöisesti, että se jokainen puuttuminen on ollut merkityksellistä. Että vaikka sillä hetkellä ei ole mitään tapahtunut, niin se on jollain tavalla jäänyt itämään sinne ajatuksiin ja sinne johonkin sielujen sopukoihin, että pitäisikö tässä tehdä kenties jotain asian suhteen. Ja vaikka siinä kohdassa ei ole valmis tekemään mitään, niin sitten ne kaikki vaikutukset sieltä siinä kohdassa, kun tulee se valmius, niin ovat merkittäviä. Et sillä tavalla niin kun sitä ei pidä ajatella, että ei tällä ole mitään vaikutusta, että mä puutun tähän asiaan tai keskustelen tästä asiasta jonkun kanssa. No, tässä on Terve Helsinki-hankkeesta kaksi kyselyä tehty silloin 2009, kun se hanke alkoi, ja sitten 2011 siinä kohdassa, kun hanke oli päättymässä. Ja kysymys kuuluu, että käytetäänkö audit-testiä. Ja tämä oli suunnattu päivystykseen ja päivystysosastojen henkilökunnalle. Ja kyllä tässä näkee sen, että sillä on ollut merkitystä sillä hankkeella ja sillä koulutuksella ja niillä toimintamallien vakiinnuttamisella. Eli tämä ei koskaan, palkki on pienentynyt aika tavalla. Ei se aina palkkikaan vielä ihan hirveän huipussaan ollut, mutta silloin tällöin kuitenkin on aika iso. Ja sitten toinen tähän samaan hankkeeseen liittyvä kysymys, eli että onko tämä mini-interventio tuttu, niin koulutuksen avulla saatiin se jalkautettua sillä tavalla, että yli 60% ihmisistä tiesi, mitä se on ja pystyi käyttämään sitä työssänsä. Ja kyllä se on ihan vaikuttavaa, että silloin niin kuin valmiudet on aika isolla osalla sitä henkilökuntaa, joka siellä päivystyksessä työskentelee. No, tässä on vielä tämä WHO:n kuvio tästä. Olette varmasti nähnyt tämän aikaisemminkin, mutta siitä, minkälainen tämä painopiste pitäisi olla tuolla neuvonnassa ja varhaisessa puuttumisessa. Ja siinä, millä tavalla sitten tuolla, kun puhutaan tuosta riippuvuudesta tuolla kolmion kärjessä, niin siellähän se ehkä eniten on se suurin niin kuin raskain hoito, jos näin voi sanoa, eli erityistason päihdehoito. Ja tuolla riskikäytön, haitallisen käytön ja lievän riippuvuudenkin kohdalla, niin pystytään vielä toimimaan tuolla peruspalveluissa. No, jos me ajatellaan nyt yhteenvetona tätä, mitä tässä näin on käyty läpi, niin voidaan todeta, että sillä puheeksotolla on vaikutusta ihmisten alkoholin käyttöön. Eli se ei ole turhaa. Ja se, että se puheeksotto on kaikkien asia. Siinä tietysti ehkä sillä tavalla pitää olla sensitiivinen, että ihan jokainen hoitaja ei käy kysymässä siltä asiakkaalta, että minkälainen sun päihteiden käyttö on ja keskustellaan asiasta, mutta siinä kohdassa pitää ollakin selkeät toimintamallit, että kuka tekee, mitä tekee ja milloin tekee. Ja jos me ajatellaan sitä päivystyksessä tapahtuvaa puheeksiottoa, niin siinä pitää myöskin olla selkeät toimintamallit, että jos ihminen on kovin kivulias tai muuta vastaavaa, niin siinä kohdassa ehkä se alkoholin puheeksiotto sinänsä ei ole niin kuin pidemmän kaavan mukaisesti paikallaan. Toki silloin täytyy tietää myöskin se, että onko esimerkiksi humalassa vai ei, mutta sen voi tehdä vähän myöhemminkin sitten sen varsinaisen intervention. Ja sitten nämä kohderyhmät, eli se,
erinäköiset asiat on vaikuttavia eri ihmisille. Että jos me puhutaan alkoholiriippuvaisesta, niin he tarvitsevat erilaista hoitoa kuin nämä, jotka on siellä riskikulutuksen kohdalla. Nuoret on oma lukunsa. Päihteitä käyttävät nuoret on hyvin useasti sellaisia ihmisiä, jotka ei ole ehkä valmiita ottamaan sitä muutosta ja sitä ajatusta siitä, että se olisi niin haitallista, niin vastaan, että se kuuluu siihen nuoruuteen ja sen tyyppisiin kuvioihin. Ja sitten tietysti tuossa Leena Alhon väitöskirjassa tuli esiin myös se, että nämä runsaasti alkoholia käyttävät niin jollain tapaa pyrki välttelemään sitä puheeksottoa, että siinä ehkä on sellainen, missä täytyy miettiä erilaisia keinoja, että miten heidän kanssaan saadaan se asia ja yhtenäisyys sitten menemään eteenpäin. Esimiesten ja johdon tuki on varmasti nykyisin oikeastaan voisi sanoa, että joka paikassa, että se koetaan semmoiseksi tarpeelliseksi ja hyväksi toiminnaksi tämä puheeksotto, mutta että se, että sitten uskotaan siihen vaikuttavuuteen, että sillä on merkitystä. Ja tosissaan noi alkoholiriippuvaiset, niistä olikin jo puhetta, että on oma haastava ryhmänsä. Tuossa on muutamia lähteitä, mitä olen käyttänyt tässä ja tähän lopetan oman esitykseni ja sitten kysymyksiä. Kiitos. No niin, kiitos. Onko kysymyksiä siellä? Kiitos Marko Kailasmaa, Raittiuden ystävät. Siinä WHO-taulukossa kiinnitin yhteen kohtaan huomioon. Siinä ei puhuttu kohtuukäytöstä mitään. Se ei ole tietenkään suoranainen ongelma, mutta sen poissaolo kiinnitti huomiota. Entäs, onko muita kysymyksiä? Hei, Ulla Kaunto Vantaan kaupungilta, depressiohoitajana toimin. Ja mä olisin vaan sitä kysynyt, että mitä tehdä sitten semmoiselle sille turhautumiselle, kun että jos tulee sama potilas, asiakas, niin kun se tulee jo ennennettä kertaa ja sille on, se on yrittänyt lopettaa, päässyt katkaisuun ja sitten niin sit tulee niin väkisinkin semmoinen olo, että taas toi sama tenukäppi on tossa, että miten semmoisen kanssa toimia. Tämä on tietysti tämä kysymys, että ammatillisuus on ehkä koetuksella siinä, mutta että ihan itse ajattelen, että se on aina se mahdollisuus. Että tavallaan niin kuin se toivon ylläpitäminen, se on niin kuin henkilökunnan tehtävä. Et me ei voida tietää, että mikä kerta on se kerta, jolloin se ihminen haluaa muuttaa sen käyttäytymisensä oikeasti, vai onko sellaista kertaa, eihän me tiedetä. Et jos meillä ei ole sitä toivoa, niin kuka sitä ylläpitää sitten, että aika useasti nämä käyttäjät on jo toivonsa menettäneitä ihmisiä, eli meillä on aika iso tehtävä siinä, että pystytään vaalimaan sitä toivoa ja toimimaan tästä turhautumisesta huolimatta ammatillisesti ja vastaamaan sitten siihen ihmisen hätään, mikä hänellä siinä on. Ja tietysti sitten työnohjaushan on yksi se, missä sitten voi näitä omia ajatuksiansa purkaa. Kiitos. Oliko vielä? Jos ei, niin kiitos Marianne. Kiitoksia.